Ai niin, Visa. Ensi tiistaina mä päästän tämmösen äänen. Anteeksi. Mitä? Aiotko sä mennä sitten maanantaina syömään jotain vanhaks mennyttä juustoa vai? Miten niin? No jos sä syöt vanhaa juustoa, niin sun vatta menee niin kovalle, että sä et voi tehdä mitään muuta kuin huutaa tollaita. Ei ku... Silloin mä oon yksi maailman tunnetumpia elokuvahahmoja. Mikä elokuvahahmo? Ei ku semmonen kuin Chewbacca. Mikä pakka? Chewbacca! En oo koskaan kuullutkaan. Onks joku kauhuelokuva? Eikä oo. Mä en saanut millään päähän niiltä. Mitä sä tuolla Chewbaccalla oikein tarkoitat? Hei, mäpäs vedän päälle vähän rekvisiitta, niin katsotaan sitten. No vedä. No, mitä? Kuka sä oot? Mikä tää on? Mikä juttu? Mitä ihmettä? Etkö sä oikeesti oo nähnyt Star Warsia? No mikä? Kerropas nyt, mistä oikein kyse? Oho, no kerrotaan. Okei, okay. Star Wars lyhyesti. On olemassa semmonen nuori poika, ja sitten se tapaa semmosen vanhan papparaisen, ja vanha papparainen on jedi, ja sitten nuori on kanssa jedi, ja ne lähtee avaruuteen, silleen, ja sit se antaa sille nuorelle, se papparainen antaa nuorelle tyypille valon miekan, semmosen mieka, ja sit tulee semmonen salakuljettaja ja prinsessa, ja ne tykkää toisistaan, ja tämä Chewbacca, tämä mun hahmo, niin se on niinku sen salakuljettajan paras kaveri, niillä on oma alussa ne Millennium Falcon, ja sit sit siellä on semmonen paha, semmonen Sith Lordi, semmonen musta I am your father, ja sit tämä nuori jedipoika, mistä äsken puhuttiin, niin se lentää ja sitten tuhoaa semmosen kuoleman tähden ja sitten se tuhoaa semmonen toistikin kuoleman tähden ja sitten lopuksi juhlat. Aha. Siinä pääpiirteissä. Aha. No nyt mun ei varmaan taas vielä katsoa tätä elokuvaa, koska sä menit nyt paljastamaan ton koko juone. Nyt mä tiedän tasan tarkkaan, mitä sinne tapahtuu. Mut sitten tämä prinsessa rupeaa ilmeisesti huutaa tuolla lailla, niinkö? Ei Visa, etkö sä yhtä kuunnellut, kun mä kerroin äsken, kun se prinsessa, ei kun se on se Chewbacca, se ääni. No sanois vielä kertaa. Sano niinku ensimmäistä kertaa kuoroharjoituksissa. Tiedätkö sä mitä, Tuska? No. Sun kannattaa ehkä vähän varoittaa kotona ennen kuin sä meet tolla naamalla himaa. Äiti saattaa vähän pelästyä. Ai niin, joo, hyvä pointti muuten. Ehkä pikkusen pitää antaa sellaista pientä varoitusta. Hei, mustahan voisi olla imitaattori. Justi, pikkusen ehkä vielä vähän harjoittelet. Aloita kampaamalla toi naamas.